Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Kävin äsken salilla ja pistän tästä muutama videopätkä teille. Maastavedossa tekin itse asiassa 3 sarjaa. Tää videolla oli ensimmäinen sarja 270 kiloa. Ja täytyy sanoa, että se viimeinen sarja, mitä mä en kuvannut, niin se oli kaikesta helpoin. Outo kyllä. Mutta joo, maastaveto itse asiassa ei ole, siis viime aikoina ei ole kulkenut kauhean hyvin. Tällä hetkellä tänään 270 kiloa rupesi olemaan pikkasen parempi jo. Että ei ollut enää niinku semmoinen pettymys. Viime viikko, keskiviikko, tekin maastavetoa 250 kiloa, 3 sarjaa ja 3:osia. Ja oli niin painava kuin voi olla. Mulla tuli oikein semmoinen, niinku, miehelle oli ihan tiiäks, semmoinen maassa. Mutta joo, niiden jälkeen tuli tehty vielä pikkasen jalkapressi, leuanvetoa ja lankku. Näin, nyt olenkin kotona. Ja siis tänään on muuten tosi tärkeä päivä. Nimeltä, miksi sun on tänään syntymäpäivä? Kaikki haluaa varmaan tietää, mitä mä vein Miksulle lahjaksi. No katsotaan se saman tien. Eli ruusuja. Ja siis semmoisia ruusuja. Saat itse kasata semmoiset niin ruusut niinku haluat. Toistaiseksi se on vielä mennyt ihan oikein, mä luulen. Joo. Mikä on siis ihme? Et voi sanoa, että mä en tuo sulle mitä kukkia. Siis kyllähän sä oot mun muutenkin tuonut kukkia, mutta nää nyt kestää. Joo, niin ei tarvii jonkun verran aika tuota. Mm-hmm. Miten kauan sä olet niitä kasannut täällä? Sen kauhean kauan. Mä aloitin varmaan joskus
aamukasilta? No ei, joku tunti sitten. No joo, okei. Ja tota, kun mäkin sitten siihen mun omaan videoon sanoin, että no, että niitä voisi sitten tässä silleen niin kuin pikkuhiljaa tehdä, että kun on jotain aikaa. Kun mä ajattelin, että siinä oikeasti kestää niin kuin tosi kauan, mutta ei, tää onkin ihan simppeli. Tässä on tosi hyvät ohjeet ja niin. Okei. Semmonen sitten pitäisi tulla. Joo. Tota, kerro nyt, miten nuoreksi Miksu tuli? Miten nuoreksi vai? Joo, vanhaksi, nuoreksi. 35. Se on semmoinen niin kuin mulle aika, miten se sanotaan, no se on semmoinen, mitä mä sen sanoa, siis se on mun semmoinen takaraja kaikkeen, että esimerkiksi, no, mitä mä sanon sen? Siis mun mielestä sen jälkeen sit on jo vanha. Elämä on niinku pilalla sen jälkeen. Niin, et enää lapsia en halua. Ja... Et sun tavoitte elämässä niinku täyttynyt. Et 35 ja kaikki sen jälkeen on plussa. Niin, tai sillä tavalla, että niinku... Nyt on peli menetetty. No, ei se tästä ainakaan varmaan parane enää se, että tota, takaspäin ei pääse ja näin. Mitä sä siihen ajattelet, kun mäkin olen 35 ja täytän ihan just nyt pari kuukauden päästä 36, onko se niinku toinen jalka hautas? Ja... Niin, miehän se on mun mielestä niinku eri asia. Joo. Ei se miehellä ole niin paha, että vaikka olisi 40-vuotiaskin tai 50-vuotias, mutta jos nainen, niin mun mielestä 35 on semmoinen ja sen jälkeen se on vaan niinku... Luja alamäki. Okei, okay. Semmoiset. Semmoinen syntymäpäivä sitten tänään, Miksulla. Mitä sitten, silloin kun joskus tulet 40-vuotiaaksi, mitä sitten? Jaa, kuule. Tuskin näin kauan enää näin pitkällä pääsen, mutta joo, mitä sitten? No en mä tiedä siis, niin kuin, en mä nyt sillä tavalla, en mä halua ottaa mitään stressiä asiasta tai semmoista, niin kuin mä koitan olla vaan ajattelematta. Toivottavasti saa olla mahdollisimman terveenä ja... Sillä tavalla, ettei tuu mitään niinku... Kuin... Toivottavasti on mahdollisimman paljon rahaa silloin. No sekin. Terveys nyt ennen kaikkea. No se raha onkin terveys. Ja onnea. Ja... Siis se kaikki voi vetää yhtä. Se on rahaa. Mut kyllä tässä niinku semmonen kriisi on, että 35 on ja... Tota noin niin... No... Joo. Itse olen mietinyt semmoista, että... Silloin kun joskus siis kun pystyi kisaamaan jo siinä voimamieskisoissa siinä, mikä se on se, ikämiesten luokassa. Eli mikä se on se? Vitsi, sano nyt. 40 plus. Minä vaan tiedän. No se. Pappasarja vai? No tyyli pappasarja, joo. Niin, se oli semmoinen tiiäks, että aha, okei. Tässä nyt sit ollaan. Kerro vielä, miten juhlitan sun syntymäpäivää, tai juhlitanko ollenkaan? No siis ei tavallaan juhlita, että viikonloppuna meillä tulee vieraita, mutta mä ajattelin ihan näin, koska mun toinen lapsi täyttää nyt myös ihan pian vuosia, niin lähinnä on niin kuin hänen sukulaissyntymä. Se on kyllä aika hyvä, kun on sama aika niin kuin syntymäpäivät, ja naisten päivä kanssa on tulossa vissi kohta vai? Mm-hmm. Niin se on tiiäks, selvä säästö, kaikki juhlat yhdessä. Siis aivan selvä säästö. Joo. Joo. Eli sitten lauantai vietetään kiisseli vai? Ei. Ai kun joo. Sukulaissynttärit. Joo, joo. Omista syntymäpäivistä kerron nyt. Mä en kauheasti ole koskaan pitänyt syntymäpäiviä. Kunnari taas puhuu itsestä. Miksi sulla on syntymäpäivät ja kunnari puhuu omaa syntymäpäivistä? No ei mua haittaa, niin kuin mä sanoin, että en mä tiedä tarvitse niitä 3-5 edes kauheasti mitään juhlia. Joo, no on se kuitenkin semmoinen pyörä, pikkupyörä semmoinen, eikö sanota niin? Mikä? No pyörät on niinku 30, 40, 50, mutta 3-5 on kans kuitenkin semmoinen. En mä tiedä, mulla tulee vaan sellaisia että ajatuksia, niin kuin, että 35-vuotiaat, että ihmiset on sitten jo naimisissa kaikkea ja no, tiedätkö tällaisia? Joo, joo. Miten tästä jatketaan sitten? Vanhetaan vaan. Koska pääsee eläkkeelle? En minä tiedä. Tunne on semmoinen, että joo, voisi mennä eläkkeelle, mutta kun sinne vielä 30 vuotta aika, Miksu?
eläkkeelle. 30 vuotta eikä vielä. Mieti sitä. Mitä sitten? Ei, siis puolet. Puolet vielä. Masentavaa. Siis, se on niinku se masentava. No, en tiedä, saa nähdä eläks näin kauan, mutta joo, 30 vuotta vielä eläkkeellä. Syntymäpäivät pitäisi olla muuten semmoinen niin kuin iloinen juttu, mutta tällä hetkellä on niin vähän niin kuin tuntuu ainakin sillä, että suru on meidän talon kohdalla. Ei nyt mikään suru, mutta ei se nyt mun mielestä mikään niin kuin ihme tai semmoinen, että jos on 35, niin se on jo sitten semmoinen, niin kuin mä sanoin, että se on mulla semmoinen rajaa tai semmoinen, että tuntuu, että no, niin kuin en mä sitä halua mitenkään erityisen juhliin. Niin. No. Sitten rupeat miettimään, mitä aika on kulunut. Ja en. Vasta olin 18. Täytyy sanoa, mä olen kyllä miettinyt. Siis se Suomessa oltu aikaa, niin mitä mä olen ollut täällä, mä en edes tiedä, 12 vuotta vai? Joku semmoinen. Siis mä vasta tulin tänne. Se on niinku mennyt näin nopeasti. Ja aika menee tosi äkkiä. Joo, ja miksi on 35 jo? Mä olen vasta 36. Ei se miehellä ole niin. Niin onkin, mä olen vasta 36, mutta miksi on nyt jo 35? Niin. Mutta tosi kaunis olet sä. Kiitos. Joo. Ei mitään. Pistääkö myös Miksu-kanava tilaukseen. Me nähdään taas seuraavan videon parissa ja sen vaihe.